No niin, hyvä päivä mun katsojat. Mun on ihan pakko sanoa teille nyt se, että tämä reitti, mitä mä kävelen tässä tällä hetkellä, on ihan perseestä. Tämä reitti on ihan perseestä. Mut joo, tosiaan mä oon nyt haahuilemassa täällä taas ja tänään on tämmönen ihan kiva yö siinä mielessä, että ei ole vielä hirveät tappopakkaset ja sitten tuolla taivaalla niin näkyy tähtiä aika kivasti. Tää nyt on tietysti tämmöstä vitu valaistuu aluetta, et eihän niitä kunnolla tästä näy, mutta esim. Tässä kohtaa niin tässä on tämmöstä pientä peltoa ja jotain vitu pimeät pusikkoa tai jotain tuommoista niinku villiä luontoa tuossa mun niinku tavallaan vasemmalla puolella, niin tuolla taivaalla noin tähdet, niin onhan se aika mielenkiintoista ajatella, että mitä kaikkea tuolla tavallaan voisi olla. Tuossa on taas tuo Otavan tähtikuvio. On se mielenkiintoista ajatella. Tällä viikolla on tullut käveltyä niin pirusti, että tai siis viime viikolla, nyt on jo maanantai, mutta viime viikolla tuli käveltyä niin maan pirusti, että on vähän toi vasen polvi taas vähän paskana. Eilen oli hyvä päivä kyllä. Tuli valittu ihan eri reitti. Sen takia mä sanoinkin, että tää reitti on ihan perseestä, koska tässä on jonkun verran näitä ylämäkiä ja että kun nämä mun polvet ei tykkää yhtään ylämäistä enää nykyään. Käytännössä. Niin mä mietin sitten, että mihin mä tästä sitten seuraavaksi sunistelisin. No joo, mut katsotaan nyt, niin mä oon saanut nyt tässä kaksi tarinaa kerrottu ja mä en tiedä, että tossa menee toi autotie, että siitä voi kuulua jotain ääntä, mutta mä en tiedä, kerroks mä tähän videoon mitään tarinaa vai tekisin mä jonkun tämmösen niinku enemmän tämmösen niinku pohdiskelevan tämmösen niinku ajattelemisjutun nyt sitten. Lähdetään nyt siitä liikenteeseen, että kun mä puhuin tuossa aikaisemmalla videolla näistä mun taktisista tarinankertomisvarusteista, miettikää tämmöstä kysymystä, että miten te varustautuisitte niinku tavallaan tuommoista niinku avaruusmatkaa varten, jos teidän pitäisi mennä esimerkiksi tonne tähtiin vaikka jonnekin. Et kuvitellaan vaikka semmoinen tilanne, että olisitte niin fanaattisia tavallaan niinku, että tehdään tämmönen rakkaustarina, että kuvitelkaa, että jossain toisella tähdellä on joku ihminen, jonka luokse te haluatte mennä. Ja sitten te olette maapallolla ja sitten, että ne onkin tavallaan niinku sanotte teidän kaikille, että niinku tavallaan ystäville, että joo, että mä oon miettinyt sitä, kun mä tunnen tuolta tavallaan avaruudesta tuolta ihan toiselta tähdeltä yhden semmoisen ihanan ihmisen ja mä haluaisin mennä sinne, niin se on ihan hirveän pitkä matka ja silleen, niin ne olisi tietenkin silleen, ei se ole mahdollista, ei semmoista matkaa voi ikinä toteuttaa, ihan turha edes ajatella, että etsit täältä joku paikallisen eukon itsellesi ja silleen ja oot tyytyväinen sitten siihen ja perunamaahassa, saatana, niin kuin mekin, että vittu, että miten sä edes kehtaat ja silleen, niin sitten sä olisit vaan silleen, ei kun ihan oikeesti, niin en mä ole yhtään onnellinen täällä. Mä halusin vaan tavallaan, että sä avaruusaluksen, että mä voisin tavallaan lähteä tätä menee. Ja silleen, lähteä Sagittariukselle. Silleen, mun Kassiopeian raketilla. Ja sitten ne tyypit, jotka olisivat teidän niitä tyyppejä, jotka yrittää pitää teidät tavallaan niin kuin turvassa, niin jos vaan se ei ole mitään järkeä, ihan järjetön idea, älä ei edes kannata yrittää. Ja sitten kuitenkin lähti sitten rakentamaan improvisoiden vähän niin kuin soittaa sitten jatsia jossain jatsklubilla, niin
lähdette improvisoiden rakentamaan sitä teidän niin kuin avaruusalustanne. Sitten lähdette niin kuin improvisoiden rakentamaan sitä teidän avaruusalustanne. Ja sitten jossain vaiheessa saatte sen niin kuin aika valmiiksi. Ja tämä kaverit on silleen, toi ei takuulla ikinä edes lennä tuossa avaruusalustassa. Ihan turha juttu. Eihän sulla ole tuohon edes polttoainetta. Mitä meinasit laittaa? Meinasit käydä paikallisella sellillä laittamassa tuohon polttoainetta? Vai miten meinasit saada tuon käyntiin edes? Sitten te olisitte vaan itse silleen sinne. Voi vittu mitä urpoja. Sitten te käytte teidän, sitten te lähdette semmoiselle tavallaan semmoiselle seikkailuretkelle. Te sanotte niille teidän kuusipää ystävilleen, että ihan sama, mä oon valmis menemään läpi vaikka tulen ja tappuran ja kiven ja kaikki mä oon valmis läpäisemään kaikki esteet, että jotta mä pääsen tonne toiselle puolelle tätä maailmankaikkeutta sitten, missä tää ihana ihminen sitten on. Ja sitten ne on sillä ihan mieletön idea. Ei tossa ole mitään järkeä, että täällä on hyviä paikallisia eukkoja. Otat niistä yhden ja oot sitten tyytyväinen koko loppuelämässä. Saatana, perunamaakin löytyy sulle heti, jos haluat. Ja sitten on sitä, että no ei minua kiinnosta mikään vitu perunan viljely. Mä oon ajatellut, että mä kirjoitan sitten tieteiskirjallisuutta sitten siinä avaruusmatkan aikana. Ja se ei tule ikinä onnistu, että saisit jotain tieteiskirjaa kirjoitettua. Mulla on semmonen kaveri, yritti kerran kirjoittaa kirjaa. Ei saanut kuin yhden lauseen aikaiseksi ja lopetti sen jälkeen. Luovutti heti. Voi vitsi, ei ole mahdollista. Sitten olette silleen, no maailmassahan on julkaistu tuhansia tieteiskirjoja, että se on varmaan aika mahdollista. No onhan niitä julkaistu, mutta kuinka monta niistä tieteiskirjailijoista oikeasti osannut rakentaa semmoisen raketin, niin kuin sinä olet tässä rakentamassa. Sitten olette silleen, no ei yhtään, mutta kertahan se on vittu ensimmäinenkin, saatana. Ja sitten te niin kuin lähdette siitä sitten, että sanotte niille, että mä lähden nyt yksinäisten vuorten taakse ja mä lähden lohikäärme vuorille ja sitten mä otan tämän minun miekan ja tämän tikarin ja tämän minun taikapussukkani ja tälleen ja mä lähden näiden kanssa ja te leivotte mulle nyt vähän leipää ja vähän jotain riisikakkuja ja sitten mä lähden tästä helvetti seikkailemaan, vittu! Ja niin ne sitten tekee vähän vastahakoisesti, mutta kun antoi pari tämmöistä silverikoinia sitten niille tämmöistä hopeakolikkoa, niin näinhän sitten lähdettiin. Ja sitten tosiaan lähdettiin ja sitten kävi tälleen, että tämä matkamies seikkailija, jonka avaruusalus oli jo melkein valmis siellä sen hangaari 18, vai mikä vittu se on siinä Megadethin biisissä, se hyvä biisi, niin se sitten sanoo sille sen mekaanikkokaverille, joka uskosi heti alusta lähtien, että no totta, helvetissä sä lähet sinne ja mä lähden messiin sitten. Kyllähän me nyt sieltä sitten löydetään jotkut kunnolliset naisihmiset itsellemme. Eihän täältä planeetalta nyt. Nämähän vitullisia, nämähän sivistymättömiä nämä naiset täällä. Ja sille, no sitten ne lähtee. Ja sitten tai siis se mekaanikko, niin se jää sinne hangaariin, se jää viimeistelee sitä, se tekee siihen semmosia kynäruiskulla semmosia upeita maalauksia siihen, semmosia liekkejä ja pääkalloja ja silleen, ja sitten se kirjoittaa loppujen lopuksi, ne on niinku etukäteen sopinut, että mikä sen avaruusaluksen nimeksi tulee, niin sen nimeksi tulee joku niinku, hetkinen, mikä se olisi, Skull Orbiter, siihen nimeksi tulee Skull Orbiter tai joku semmoinen, ei sen nimi ole Skull Orbiter, mutta ihan vittu sama, ei se ole mitään väliä, mikä sen nimi on, te voitte kuvitella se sitten siihen kirjoitettuun semmoisella hienolla fontilla, niin sitten silleen, että se niin kuin jää sinne hangarille, se mekaanikko tekee niitä kaikki hienoja semmosia koristeita siihen avaruusalukseen, se on about valmis, se vaan tarvii sen voiman lähteä. Ja sitten siinä vaiheessa se tapaa siellä niin kuin suunnilleen samalla hetkellä, kun se mekaanikko tekee niitä maalauksia, niin se tapaa siellä vuoristossa, siellä lohikäärmivuoristossa, aika siellä alarinteellä, niin se tapaa semmosen jäbä, semmoisen miekkasankari,
Ja sillä miekkasankarilla on kans niinku tavallaan se osaa käyttää kans taikuutta. Se on semmonen tavallaan semmonen miekkamaagi. Se on semmonen swordmage. Niin käytännössä se on sellainen ja sitten niinku kertoo sille, että joo, mä tiedän, mitä sä tarvit. Säkin haluat mennä tuonne tähtiin. Mä en ole ikinä kuvitellut, että sinne voisi rakentaa joku avaruusaluksen, millä sillä voisi mennä. Mutta sä tarvit viisasten kiven. Ja sitten toinen sille, viisasten kiven. Minkä vittu viisasten kiven? Ja sitten jos saat viisasten kiven, niin sen avulla sä saat loputtoman määrän niin kuin polttoainetta. Sä voit matkustaa vaikka mihinkä, jos sulle ei tule mitään niin kuin suurempia ongelmia. Mä tiedän sen, että tuolla tähdissä niin siellä on kyllä semmoisia planeettoja, joista saat sitten vaikka uusia siipiä ja muuta. Ja uusia siipiä ja propelleja ja vaikka näitä käymäläyksikköjä sun avaruusalukseen. Onko siinä muuten käymäläyksikköä siinä avaruusaluksessa? No en muistanut, enpä muistanut laittaa sitä siihen. Tajuskohan se mekaanikko, että siinä pitäisi olla käymäläyksikkö. Ja sitten siinä vaiheessa toi mekaanikon päähän siellä sitten hangarissa tulee just että mieleen, että ei vittu, me ei laitettu tähän avaruusalukseen käymäläyksikköä. No voi vittu, mitäs me nyt sitten tehdään? Pitääkö meidän juoda jotain ravintoliuosta koko matkaa ajan, ettei tarvitse käydä paskantamassa? No kyllä ne sitten keksii semmoiseen niin tavallaan semmoiseen, se rupeaa rakentaa semmoista tietynlaista semmoista ilmalukkoa, että kun paskantaa semmoiseen tynnyriin tai paskantaa semmoiseen sankoon, niin sitten ne kehittää semmoiseen jutun just, että niin laitetaan semmoiseen tietynlaiseen semmoiseen välitilaan se, niin sitten siitä välitilasta sitten aina niin pystytään silleen niin kippaamaan sinne niin tavallaan avaruuteen ja silleen. Sitten siellä aina niitä paskakokkareita sitten leijailee siellä avaruudessa sitten ikuisesti siellä sitten ja semmoisia vähän jäätyneitä. Mutta joo, näin. No mutta yllättävän puhtaita nämä tiet nykyään. Ei ole hirveästi näkynyt kaikkea kalaista koiran paskaa ainakaan tästä tieltä. On se kyllä hienoa, että täällä on näitä ihmisiä, jotka pitää näitä puhtaina, että mä voin silleen kertoa näitä tarinoita teille näin sujuvasti sitten tässä. On tää vitun kivuliasta tää käveleminen kyllä, mutta muuten ihan jees. Niin, sit siinä käy silleen, että se lähtee se seikkailijamies, niin se lähtee sen se miekkamaagin kanssa. Ne sopii silleen, että okei, että me löydetään se viisasten kivi, niin se ottaa sen miekkamaagin mukaan siihen miehistöön. Elikkä nyt niillä on mekaanikko, joka on vitu hyvä tekee näitä niin kuin kynäruiskumaalauksia. Ja ihan vitu tavallaan semmonen ihan, se osaa tehdä kaikkea siistiä. Sitten meillä on miekkamaagi ja sitten meillä on tämä päähenkilö, joka on tämmöinen romanttinen uneksija, joka aina kuvittelee kaikenlaista, että miten se lähtee tavallaan, niin kuin, tiedätkö, avaruuteen ja kaikkea muuta sellaista. Niin sitten ne menee semmoisen yhden, siis se sanoo sen, että se viisasten kivi, niin se voi löytyä semmoisen yhden niin kuin, tavallaan, semmoisen niin kuin sitten vuoren huipulla, niin siellä on semmoinen jäälohikäärme, niin voi olla että viisasten kiven niin kuin suojelee sitä siellä. Se on ihan mahdollista. Silloin kun Nicolas Flamel niin sai niin kuin kemiallisesti luotua tämän viisasten kiven, niin sillä oli tämmöinen diili, tämän, niin kuin se teki semmoisen diilin tämän jäälohikäärmeen kanssa, että jäälohikäärme seuraa tai siis suojelee sitä niin kauan, että se keksii niin kuin tavan niin kuin syntyä uudelleen, kun ei se viisasten kivi kuitenkaan antanut sille sitä, mitä se oli halunnut, eli kuolemattomuutta. Se Nicolas Flamel, niin se ei ollut niin semmoinen visionäärinen, että ei näitä kolme esimerkiksi, niin ei näitä kiinnosta edes kuolemattomuus. Näitä kiinnostaa mennä sinne tavallaan sinne paratiisiplaneetalle. Lähinnä sen takia, että niiden omalla planeetalla ne naisihmiset on vaan niin tiedät, että se juntteja. Ne on semmoisia kyökkipiikoja käytännössä. Ei niitä voi tavallaan kuvailla edes naisiksi. Ne on niin kuin tavallaan semmoisia, en mä tiedä mitä ne on, mutta joka tapauksessa ne lähtee sen takia sinne.
Ja sitten ne pääsee sinne jäälohikärmeen luolaan ja lähden jäälohikärmeen luolaan. Se on siellä aika korkealla sitä läheistä vuoren huippua ja siellä on kylmä ja tutisuttaa ja jäälohikärme on siellä nukkumassa ja se ihan selvästi suojelee jotain ja silleen nukkuu jonkun asian päällä siinä. Ja sitten sen jälkeen miekkamaakin sitten niinku tavallaan sanoi, että mulla ei ole mitään suunnitelmaa, mutta mä ajattelin nyt, että mä herätän ton jäälohikärmeen tosta. Sitten se lataa semmoisen tulitaijan siitä ja sitten se sen jälkeen lataa semmoisen kanssa semmoisen niinku tavallaan semmoisen kasvitaijan. Ja sitten se heittää ne molemmat sitä jäälohikärmet päin ja sehän rävähtää siitä ylös ja sitten alkaa semmoinen hirveä taistelu. Päähenkilö tökkää sitä jäälohikärmet miekallaan silleen, jäälohikärme kääntyy ympäri, läväyttää hännällään. Päähenkilö kylkee, päähenkilö lentää siitä niinku tavallaan sen luolan niinku seinämää päin, plats. Sitten armorit vähän ottaa damagea siinä, menettää pari health pointsia, nousee ylös, sitten niinku kompuroi uudestaan sit siihen työntää ton niinku sen oman miekkansa sitten ton niinku jäälohikärmeen kankkuun, missä oli weak pointti, jäälohikärme ottaa aika vitusti damagea, menettää puolet health pointseista, miekkamaagi siinä vaiheessa sitten niinku heittää sit niinku siitä semmoisen tavallaan pyrähdyksen, vetää eka voltti eteenpäin, sit voltti taaksepäin, sit siinä ilmassa ottaa kaksi semmoista tavallaan semmoista niinku semmoista energiarevolveria sen niinku tavallaan siitä holstereista, sit tulittaa sitä silleen niinku tavallaan päähän siitä, se ottaa jotain, sit lähtee jotain 25% silt jäälohikärmeltä ja sit siinä vaiheessa toi niinku päähenkilö sitten niinku tavallaan sukeltaa jäälohikärmeen alle ja sitten tavallaan niinku vetää niinku semmoisen vitullisen daivauksen sinne ja sit sillä miekalla sit niinku sivaltaa sieltä niinku tavallaan sen vatsan niinku auki ja sitten miekkamaakin sit siinä vaiheessa niin se vetää semmoisella niinku tavallaan semmoisella taijalla sit se jäbän sieltä pois sieltä jäälohikärmeen alta ennen kuin se jäälohikärme lysähtää siihen maahan sitten noin ja sit se kuoli siihen noin. Niin sitten sen jälkeen käy tälleen, että ne sitten tutkii sitä niinku loottia siinä on niinku lohikärmeen luita ja lohikärmeen hampaita ja sit jäälohikärmeen nahkaa ja näistä kaikista saa huomattavan määrän, jos ne käy myymässä sitten tuolla sitten siellä niinku tavallaan siellä alhaalla siellä kylässä, ei ne ole ikinä edes nähnyt tämmöisiä harvinaisuuksia, niin niistä saa huomattavan määrän kultakolikoita sitten, jotka voi sitten luultavasti vaihtaa niinku jossain avaruuden kaupungissa sitten niinku tavallaan tämmöiseksi niinku esimerkiksi just Planeetta Federaatiossa käytettävissä krediteiksi, niin se on mahdollista sille. Niin ne sitten ajattelee, että okei, ne pakkaa ne lootit siitä sitten reppuihinsa, vaikka se on aika painavaa se lootti kuitenkin. Ja sitten loppujen lopuksi löytää se viisasten kiven sieltä. Ja sitten siinä vaiheessa tämä meidän päähenkilö kaivaa sen taskusta sen iPhone ja sitten se lähettää sille viesti sille mekaanikolle siitä, että sen pitäisi niinku tavallaan rakentaa siihen alukseen sinne niinku tavallaan, se pitäisi rakentaa sinne alukseen sinne niinku moottorihuoneeseen, niin sinun pitäisi rakentaa se niinku se, johon tämä voidaan työntää sitten tai tökätä tämä helvetin viisasten kivi sitten, jotta tämä paska saadaan sitten käyntiin tämä meidän avaruusalus, että tässä on se meidän voimanlähde. Heittää sille iPhonellaan semmoisen viestin ja sitten paiskaa se iPhone ihan täysin siihen luola seinään ja on silleen, että mä en varmaan enää tarviikaan sitten näin. Eihän siellä avaruudessa ole edes kenttää. Ja näin. No sitten sit käy sille, että ne lähtee siitä, hetkinen, mitä sitten siinä käy, niin ne lähtee sitten siitä tavallaan niin kuin alaspäin niitä vuoren rinteet, palaa takaisin sinne kylään, antaa ne lootit sille niin kuin tavallaan sille sepälle ja sille niille epäilijöille saa vastineeksi niistä ihan helvetistä kultakolikoit. Siellä on yksi semmoinen samaani, semmoinen poppamies, joka valmistaa niistä jotain rohdoksia niistä lohikärmeen luista ja ne saa pelastettua jotain 20 johonkin
onkin tavallaan niin kuin keltaruttoon sairastuneet lasta. Ne saa sen niin kuin rohdoksen avulla, joka saatiin tehtyä just siitä lohikäärmeen luusta ja niistä hampaista, kun ne oli ihan määräntyneet kanssa, kun se oli myös syönyt niin paljon sokeri. Se lohikäärme siis, se olisi vähän semmoinen tietynlainen kulinaristi. Niin olisi syönyt muutakin. Esimerkiksi kaikki muut vierailijat, siellä oli aika paljon niitä luurankoja, nimittäin siellä sen lohikäärmeen siellä luolassa, kun se oli aina, kun niitä vierailijoita oli tullut sinne tavallaan lohikäärmeen luolaan, niin se oli tietenkin aina niin kuin aina raadellut ne sinne, ja se oli niin kuin ne kalunnut ne kaikki ruumit ihan tyhjiksi sieltä, niin että ne oli vaan niin kuin käytännössä luurankoja siellä. Mutta nämä oli ensimmäiset tyypit, jotka onnistuivat sitten voittaa jäälohikäärmeen, ja ne ihmetteli sitä, että no ei se olisi ollut niin vaikea vastustaja, että silleen. Eihän se edes ollut niin vaikeat. Ja se, niin tosiaan, se on hyvä, kun mä oon aina ihan jossain toisessa todellisuudessa ja tulee väliin noita vastaantulijoita, niin piti tossa vähän keskeyttää, niin ne vaan just miettii sitä, että eihän se edes ollut niin vaikea vastustaja. Et ei vitsi, se oli ihan helppo juttu. Ja silleen. No ne oli ensimmäiset, jotka oli saanut jäälohikäärmeen kukistettua. No, kun ne on saanut ne lootit myytyä, niin ne menee sit sinne sen mekaanikon luokse, jolla on se vitu se avaruusalus valmiin, ja sitten se miekkamaagi, niin se sanoo silleen, että on kyllä aika vitun mauton niin kuin toi liekkimaalaus tossa, mutta toisaalta aika hito siistii. Siinä on semmosia punaisia ja semmosia sinisiä lieskoisiin. Ja sit siinä vaan lukee sen niin kuin avaruusaluksen nimi, joku semmonen flaming skull tai joku sen, tai mikä vittu se voisi olla? Se voisi olla joku flaming jotain. Flaming expedition. Flame Expedition, ihan sama. Mutta joka tapauksessa se on joku ihan hito siisti nimi. Voitte kuvitella sen siihen kirjoitettu just niin hienolla tekstillä, kun haluatte siihen avaruusaluksen kylkeen. Sitten ne lähtee siitä loppujen lopuksi matkaan, ja sitä on tullut katsomaan pari tyyppiä. Se oli odottanut, että kun ne on nyt oli niin epäuskoisia siitä, että se onnistuisi, niin se oli odottanut, että niitä oli niin kuin kaikki sieltä kylästä ja muusta, niin olisi tullut katsoa sitä, kun se lähtee sillä avaruusaluksella sitten tähtiin, mutta ei siellä ole kuin pari niitä jotain tyyppejä. Esimerkiksi just Seppa oli tullut sinne vähän katselemaan, että onnistuuko se nyt oikeasti. Ja kyllähän se sitten, kun se laittoi se viisasten kiven loksautti sitten siihen niin kuin tavallaan avaruusaluksen sinne moottoriruumiin sitten sinne, minkä se siihen vastakappaleeseen, minkä se oli rakentanut se helvetin mekaanikkojääpä sinne, niin kyllähän se sitten lähti käyntiin siitä ja ne sitten siinä just epäili sitä, että kestääköhän tämä oikeasti niin kuin loputtomasti, että kestääköhän se sinne Kassiopeijalle asti, mihin olemme menossa, tai sinne Sagittariukselle ja sille. Ja sitten ne lähtee siitä seikkailemaan sitten. Ja sitten kotiplaneetta jää vaan pienemmäksi perunapellot ja porkkanapellot ja kaikki sen maailman turhuudet ja typeryydet niin muuttuvat yhä pienemmiksi täpliksi sitten siellä kaukaisuudessa. Ja tästä alkaa ihan vitullinen avaruusseikkailu. Kiitos, että katselitte.